tätä mitään ruutia. Onko sulla video? Joo. No niin, päästään YouTubeen. Ei oo mitään leikkiä. Kirsikkaleikki. Joo. Kirsikan pelejä, laittomia semmosia. Siinä on erittäin vaarallista touhua. Mitä sä sanoit, 2 vuotta vanha? 2 vuotta vanhoja. Ei nähdä mitenkään räjähtää käsi korkeinta. Räjähtää käsi korkeinta. Siellä on pussissa vielä pari. Me laitetaan ne sinne sisälle ja sitten on kivaa. Kun kirsikalla pöksyt pamottaa. Vittu jalkavammaisena lähtee pakoon juoksemaan. Niin saatana kirsikka nyrjäytti varpaansa tossa tänään. Siinä on teille YouTuben ihmisille syy. Nyt tossa on meidän takana salee joku Jonne katsomassa. Jonne on kohta tuolla noin. Että mitä te teette? Vähän on isommat pakot Siellä kuin Joonaksella. No, on joo Joonalla vähän. Joonaksella oli ihan paskat pakot, nyt tulee hyvät Niin, isot. saatana. Meillä on Joonas, pussissa pari. katsopas tästä 2 vuotta vanhoja kinnareita. Niin tässä on vitusti paremmat kuin sulta. Tää pitää suunnitella tosi tarkkaan, että ei kuusta, kun näitä ei oo yhtään sit lisää. Todellakin. Minä varmaan joudun sytyttämään. Koska Haluatko tulla ravistaa, mä käyn kuusella. Siinä on viini. Se varmaan lähet jalkavammaisena edeltä ja otat kuvaa siitä. Älä mun pärstästä saatana ota mitään. Ei tässä näe mitään. No kyllä siitä saatana. Tarkkaa katsoa ja sitten lähettäpä kauemmas, niin ei tällainen. Sinne jonnekin kannon vielä. Ei joo. Nyt me mennään kattoon ja sitten ne räjähtää silmiin. Joonas, ota mallia tästä. Ei sinne jäi vielä. Liiput kato, ne varmaan jo räjähti. Kuten voit nähdä. Eikä räjähtä. Räjähti ja kato nyt saatana se on. Palas noihin helvetti, nyt mulla on suhtaa kädessä. Tossa vielä kato. Siinä oli mustika.